Kun kuvaan videoasetuksella, niin se ei ainakaan sumenna, kun laittaa videon käyntiin. Piknik-taidepäivä. Kotikeittiössä. Pilvinen päivä. Paistui aurinko just kun aurinko oli tuolla, niin se paistui. Aika mukava. Eihän mun luova työskentely ole mitään sellaista, että kehykset hommataan ensin ja sitten siihen tehdään maalaus. Joten eihän tää video eikä se kanava voi olla myöskään sellaista. Se on ihan luontevaa, että kun luo jotain, vähän niinku roiskii sinne tänne katsoa, mitä sit syntyy ja sitten voi ystävällisesti jakaa. Mut sen enempää ei voi kukaan vaatii. Eikä sitäkään. Muuta kuin itse. Mutta vahvuus on siis monipuolisuus. Moniulotteisuus, niin antaa sen sitten niin olla.